No niin, hei, oikein mukavaa iltaa kaikille ja tere tulemasta Dilli Pupkee-pariin. Jälleen kerran, yllätys, yllätys, se originalli. Siihen me jaksan aina yllättä näillä pelivalinnoilla. Hei, tällä kertaa ei se ole mitään näkyy ongelmia, se tulisi tää läpi. Täydellisesti tullaan läpi, loistavaa. Joten, pidemmittä puhetta, pistetään pelihakuun, jotta voidaan pelata. Oikein mitään muutakaan ollut. Tänään mennään alkuun ainakin souluna. Tiedät tuloko Samu tahi Santeri tahi Roope matkaa. Henri ei taida olla maisemissa, että hän tuskin tulloo. Santerikin on ollut kovin kiireinen ja Roope on vasta tullut töistä tyyliin ja mulla on kouluhommi, että kuinka olla tää mennään soolon tie. Mennään soolona. Tää liikaa reissiä. Eikä sitten reissi. Muutakaan, mikä alkaa samaan tyylisillä kirjaimilla. Niin. Mitäs nää siellä teet? Voin tulla sun kaveriksi. Hello! Hello. Kyllä se löydettiin joku yhteys tämän henkilön kanssa. Oho. Hyvä aloittaa luomalla uusia ystäviä, niin kuin petti puutetaan kaikki koneista ja pitääkin teilata toisia. Oho. Toivon mukaan minä törmää tuohon ihmisen, minä haluan satuttaa häntä. Vaikutti ihanalta ihmiseltä. Mä myös jatkin, että mä menin tuolla käy, mutta ei jaksa just nytte. Monte Nyvosi. Tätä on olla mitään hyvää. Tuota, on tulta autoilla Monte Nyvossa käymään. En muista, oliko sillä mitään hyvää. Sitä tullu niin harvoin käyty, mutta tätä on tavoitteeksi, että täällä mennään Pekadon nää äijät huitaan, niin minä haluan kilpailijoita Monte Nyvon. De nuevo. De nuevo. Okei. Jollain mullakin on sama ajatus kuin perkele. Ingen tingen good. No niin. Auto, auto, mua auto. Kuoloauto, nice. Nyt rulettaa tämä homma. Laskevunta ihan päin prässettä. No. Mitä ei tässä ollutkaan lähellä näkyy kettä, joka olisi tullut estämään minun aikeet. Onko Monte Nyvossa olisi mitään kolmosen taloja? Kyllä muista. Tainnut olla. Tuo on joku pyöreä paikka. Mutta onko siellä muuten mitään? Ei mitään haisua. Oikeasti semmonen paikka, missä ei tule melkein ikinä käytä, jos näkyy keskellä aluetta. Näissä. Tämä siis hymyilee tänään. Ainakin teorian tasolla. Fuck. Mä käymään läpi, katsotaan mitä tästä tuloa. Mikä on? Tullut minulle vaikka vektori niille 4-5-osille, mutta on tämä ottaa mukaan. Tuo mikä on ihan jees. Ja sen kun saa tämän gripin, niin kyllä se on ihan niinku käy. Oho, kolmosen vesti. Tietä, että täällä ihan yksin. Pelastan sinut ilkeiltä otuksilta ja tiimanäppisiltä ihmisiltä. Tulee mukaan. Menemme yhdessä seikkailuun. Ja niin tuolla Monte Nyvossa oli tuo paikka tuolla yllällä. Siellä oli muistaakseni jotain lyytti. Valta. En mene kyllä hirmu suuria vannomuksia tekemään sitä, että oliko sillä mitään.
Siinä on semmoset niinku ihan hyvät paikat jo. Muuten tää taas on tämmösten peruskaupunkialue, mutta peruskaupunkialueestakin voi löytyä ihmeen hyvintä vaaraa. Kuutappaa kuin crossbowilla hedulla muuta. Se tuntuu aina niin hienolta. Neljäs. Tää on kyllä umppituonti. Maistu yhtään Tamikan. Mieluummin tuohon alustavasti. Tästä ikuinen ongelma minulla, kun me halusin aina avata ovet ynnä muut jutut tehdä tässä samalla kuin meidän lattaa, mutta se ei onnistunut. Auto itse asiassa aika läheltä, se tiputtaa ton dropin tähän johonkin suht likeen, mikä on ottamassa. On tuolla kaupungin toisella puolella. Ei näytä tiputtava. Vähän möhköfantti. Tuonne asti. Tuut lähdetään ottamaan se. Tänne puolelle moppi ei tullut mitään porukkaa paljon paskaakaan, niin mulla on hyvä, että sä käydä ottamassa tulta mitä ikinä tulokaa. Tuossa se auto olikin. Kun mä kerisin kadottaa, kun tulee tuolla ihan pirun kaukana. Mä en luota, että me pääsin sinne. On tässä muuten kolmosen talokin. Kyllä myös se chance, että siellä on ollut jo joku käymässä autolla. Joku, joka kahteli droppeja pelkästään tai jotain muuta vastaavaa. Luotetaan siihen, että täältä eka droppi nyt tänne ei mennyt kettä, etenkin kun tuolla tällä puolella on niin mappia. Kaikki ei lasketa toiselle puolelle, koska koneelle se toisella puolella. Lensi tänne. Enkä mä nyt oikeesti kadottanut sitä jo tällä matkalla. Ei luovuteta ihan vielä. Se saattaa olla tuossa vuoden toisella puolella, että se tuo vuoden toisella puolella. Lumi on huono tämmössä hommassa. En oikeesti oppaa tässä. Tää näkyykö missään mitään? Ska. Tää oikeesti kadotti se ihan täysin taas mihin se... Se tässä jos satsa takana, niin sit minä että minä kadotin sen. Ja miksi minä autolla ajat tätä ympäri ja niin sen takia, koska mennään paremmin tällaisen sen savuunkin mahdollisesti jossain. Tuo auton kopi sisältä ei oikein tahan nähdä ympärille. Perkele. Me vaan onnistun kadottamaan yhdessä satanan dropiin. No, ei voi mitään, ei voi mitään. Life is pain. Everything else. No, takaisin Montenuvoa. En jaksa hakea autoa. Me rankaisen itse nyt sitä kadotetusta dropista juoksemalla. Minä uskon, että tämä on oikea tapa elää. Ja pitää rangaista aina kun tekee jotain vituille. On tuossa tuo pukku tietysti. Ehkä me tota, että mun rangaistus on päättynyt ja tää on pukku ja ajan tuonne kolmosen taloille. Katsotaanko tässä mitään? Vaikka tommonen. Ah, miten hyvältä tuntuu saa umppia Extended Victromagin. Aina paljon mitään loppupelissä. Parempi kypärä kun löytyy, parempi reppu ja hiilikamaa ja panoksia. Ja attachmentteja. Ehkä kar 98.
Tuli lähden tavaraa. Tästä on pitää noin outo ääntä tuo. Oh, ei ollut terveen kuullinen käyntiääni. Tota äsken. Ei maistu yhtä. Niinku... Bleh. Tänään ei ole SKS-päivä. Parempi reppu on löydetty. Jos sen kypärän kanssa. Vähän enemmän suojaa kuin tuo paketti selässä. Kakkosen vesti ei. Kakkosen kypärä kylläkin lepää. Lopusta tätä ajattomasti mukkaus, vaikka löytyisi se kari. Mä oikeesti ärsyttää, kun me katsottiin sen saatanan dropi. Tää ihmisiä olla peruuna. Tää on mukkaus meillä väni. Jonkun pyssy, mihin tuo käy muu kuin SKS. Tulee myös toinen kolmosen tulo, mikä kohta katso. Sekä kautan tämä tau tästä. Ja nyt tää ihmettelee, vaikka tänne olisi kohta tullut porukkaa jostain muualtakin. Toisaalta me en tiedä, siitä ei kovin yleistä olla, että vaihtaa porukka kaupunkia silleensä. Silleen sitten ne tullaan kaupungista toiseen tai ylipäätänsä tullut minkään isoon kaupunkiin pitkän ajan jälkeen. Oo. Tuo on hyvä. Kyllä tässä joku skopeeni. Niin... sit on aika muikkeesti. Buenos. Jos buenos. Otetaan ehdottomasti matkaan. Otetaan tuohon. Ihan käytettävä iron saitti. Ei ole niinku mitään ongelmaa heille tämän kanssa. Masti siut tuohon. Tuohon paikalle, kiitos. Onko sen väärä totta? Helekatissa, onko tuossa? Ja sain just idean. Emme aio hoita tämän asian. Noin. On kaksi silotettua pystyä. Tämä on ihan semmonen niinku roopimainen olo, ei kiinni. Kahta silua. Kyllä ei tuu ikinä ilmoitusta, kun meillä on tässä striimin. Mistähän moinen? Tähän moinen omituisuus johtuu. Onkin epämiellyttävää. Niin sekä sinun että minunkin kannalta. Mutta hei. Mites se on viikko lähtenyt käyntiin? Onko ollut oikein muikee alkuviikko? En tiedä, kyllä mulla pitäisi olla ilmoitukset sillä tavalla, että ne näkyisi kaikille ja... En tiedä. En ymmärrä aina välillä, mistä nämä henkimaailman asiat johtuu. Tänne on niin sanotusti henkimaailman asioiksi. Ehkä kannattaa mulla laittaa tuohon. Tästä loppuu panokset todennäköisemmin kuin tuosta toisesta. Karra. Jos tähtäin tuo homma. Varmaan noilla taloilla. No katsotaan nyt tämä talo ihan. Joo, tässä on tästä. Tuossa menisi taas droppi. Edellisen dropin myönnistuin kauniisti hävittämään. Eikä me tuon voisi ottaa. Tuolen tää vissiin. Pysymään tuonne asti. Ihan mahtavasti pääsit tänään Tampereen hienoimpaan, kalleimpaan, uusimpaan kouluun. No oho. Mistäkään moinen hienous. Kostaa kyllä ihan muikeelta kokemukselta, sanotaanko tälles. Onko nyt semmonen niinku totaalisen digitalisoitu kautta modernisoitu kouluympäristö ja näin poispäin. Tuvotta tuohon.
Jes, panokset talteen, ei mahu. Lotuvin kokta. Noitakin noin saatanasta. Ja vaan tuota lotulla on hyvää luuttia. Valmistui viime viikolla. No niin. Kuulostaa oikein mielenkiintoiselta. Vasta rempattuihin ja laitettuihin paikkoihin pääseminen on aina semmonen niinku... ihan mielenkiintoinen kokemus, sanotaanko tälleen. Elimmän ekat oppilaat, joo. Ei siinä. Onks te nyt tuota... millä tavalla sille nyt on sitten rempattu paikat? Onks se nyt niinku siis... niin sanotusti ihan totaali moderni koulu tällä hetkellä. Kaikki ne mahdollisine hienouksineen. Tullut joku tähtäin, se pitemmän matkan tähtäin. Aksa ei tunnu tarpeeksi hyvältä tähän homman. Vaan kahto katto. Mihin se ääni nyt häviää taas? 30 miljoonaa käyttiin koko rakennukseen. On kyllä tosissaan kunnon remppa. Remppasko ne siis tuota sen koulun vai tuota... kiitos, kiitos. Vai tuota... pistikö ne... niin sanotusti koko paikan maan tasalle ja rakenti ihan niinku tyhjästä uuden. Kymmenen pois. Kulutus nipuun silukka, niin olisi täysin silutettu se tuu. Nää panokset riittää. Nää panokset riittää. Ja ne riittää, kun en oma hommulla ei. Niin sitten. Sitten lähdetään keskelle aluetta kuuntelemaan, missä ammutaan. Rakennettiin ihan kokonaan uusi koulu. Niin moderni, etten edes tiiä. Ei voin uskoa tuon. Ihan oikeesti. Ei voin uskoa tuon, kun sinä sanot tuolleensa. Mitä siitä on mitään... en nimittäin aikaa, kun minä olen viimeksi... päässyt näkemään koulutuslaitoksia ynnä muita, niin todennäköisesti on... hyvin modernisointumpia siihen nähdään, mitä ne on ollut. Siinä kun viimeksi on koulun penkillä ollut. PSS on siinä nyt ei justiinsa oteta. On vaan tän paikasta, jos olisi mulle 4x tai 8x. Joku pitkän matkan tähteen, kun kerta karikin löytyy, please. Give me something good. And I can be proud of myself. Tampereen yhteiskoulu. Joo, pitää käydä kahtomassa. Tampere pisti viestiä. Tää hetki olla pohjalla piilossa. Noin, eli sehän meitä tänne Santerin mukaan ja ilmeisesti Roopekin tuolla varmaan tulossa, kun se peli avasi. Ei tarvii olla taas ihan yksin, Ipo yksin, Ipo yksin. Kyllä löytää tältä paikasta tähteä meihin. 4, 8x, jompikumpi, sama kumpi. Molempi parempi. Toinenkin riittää. Tampereen uusi ja kallein koulu, mitä ikinä rakennettu. Ja varmasti kelepoo. Sitä en voi hetkeäkään epäillä. Miten sitten lähden niinku mielenkiintoista kysyä, niin miten sulle on niinku sanotusti koulu maistunut? Tykkäätkö käydä koulussa vai tuntuuko se semmoiselta niin sanotulta turhalta ajan haaskaukselta vai mikä on sulla niinku sulla ollut asetelma koulun kanssa? Ja ootko miettinyt mitä sitten mahdollisesti tulevaisuudessa?
Eli kun meinaat jatkaa niin sanotusti koulutusta pitemmälle ja kaikkea muuta mukavaa. Come on. 4x8x. Where you are my friends? Mä toivon, koska mä en niin mene tämmöistä talosta ihan 4x. Alkaa väärällä varmaan 4x. On vähän vähemmän epätoivosta käydä tappamassa ne. Jätään naatteja pois, otan toisia tilalle. No niin, 3 vuotta enää peruskoulua. Joo. Ei sillä tuossa kohtaa kai niinku... periaatteessa tarvitsisi vielä tietääkään, mitä sitä tulevaisuudessa haluaa tehdä. Miekään kun en vielä tiedä, mitä me haluan tulevaisuudessa tehdä, niin... ja vitun mahdottomuus sanoo vielä tuossa iässä, että mikä mahtaisi olla se oma kutsumus. Joskus ihan mukava. Mukava miettiä sille se etukäteen. Että mikä mahtaisi olla se oma juttu ja näin poispäin. Mulle tos täällä takana olleen ammuskeli. Tiiä missä ne oli. Kuuluu tuo auton. Tullu mulle selkeys, siellä on joku. Että näy. Istut sillä alla. Siinä on ihan optimaaliset ja optimistiset tulevaisuuden suunnitelman näkymät ynnä muut. Mä oon toivon mukaan, että ihan sillä alle tarvii lähteä. Sillä on kylmä talvisaika. Se epätoivonen voi ihminen olla, kun nää talotkin pitää katsoa kopeen toivossa. Perkele MK4. Oi tuolla mä näin ei. Ja mitten meillä ammuttuna asti, kun me ei näe sinne asti edes suurin piirtein. Saattaa tulla kyllä se äijä tänne, kun musta sanoo, että tälle puolelle tietä tulee vaan. Tässä ei ole mitään hyvää suojaa, mihin jää kytistämään. Ei se mitään mummon villapeitto mukka. Se on kyllä hyvä mummo, kun tekee hyvän villapeiton, niin kyllä sillä tarkenoo ihan hyvin. Täällä ei ole mitään suoraa ihmiselle. Tullut 4x. Onhan siula. Enkillerinkin otan tuosta. Kiitos. Tuli pannu. Ottaa pelastaa mun perseen joku päivä. Aikeli kun isolla pyssyllä ampuu tuollakin joku äijä. Tuota jos en oo saanut ois hakkannu myös tiimitiliä mun 10 vuotta. Tapa ystävälliseltä että sinulta. Kyllä pitää myöntää, että se ei ampunut SKSillä kovin taidokkaasti. Se yöosuma sai minun tuona aikana, että... olisi harmittanut hävitä tuolle tuo taistelu. Tuohon ylös taloille olla ajanut se auto äsken. Vastat vielä, kun se on se äijä tässä jossa. Tää on vähän vittu niihkeitä, kun mun pitää ylittää tuo tie jossain kohtaa. Ja älyttömästi, jos siihen sopii vielä suojaisia paikkoja. Huolehti täällä, jos se yksi äijä vielä mun selässä. Nimittäin on mikään uusi ilmiö, että ihmiset lähtee hirmu myöhään liikkeelle. Mä oisin sielläkään pupsia 10 vuotta. Noo. Ja niitä aina aikaa myöten tullaan pikkuhiljaa. Vielä on toivoa siulla. Ei, tossa ei.
Kuul varmaankin se auto, mulla on ajanut äijä, mikä tähän on tullut. Siinä ei ole mitään, piti kaahtua nopeasti, jos olisi vaikka boosti löytynyt tai jotain. 5-6 vuotta, on se ihan jees. Ihan jees sekin. Vai mitä sen enää sinulta olisi mulla tarjota? Naattia helvetti, että saa nyt mukkaa. On 2 vitun 4 on siulla. Kiitos elämästäsi. Lähettäis menttii siihen. Onnikkäästi. Tää loppuu, kun on panoksia niin puutanasti. Olisinko me sen 8X vielä napattu tuosta kyytti. Kautan tulko ladaa tässä sen verran tillain vaan. Oi. No noita heittää pois vähäsen. Jos mä saisin tuosta vielä ton medkitin mukka. Ehkä me kautta mulle tuu selkään tästä porukkaa. En päätä umpin kanssa karvot pystyisi jossain talossa. Se on huono takusekkä. Luullakseni. Mulla on please. Tästä 30 vielä pois. Noin, ikkä sitten tuo saattaa pelastaa myöhemmin jossain kohtaa. Tuo on tuolla, tai minun varmaan kaikkein fiksuin kieltä tätä laittaa tuon. Vaikka se sinun kukkaan tuskin kahtelua minuun. Näillä kämppää joku näillä taloilla. Pääsin jonkun hyvän puun tai myöhemmin, mutta tuplapuun. Tajun äsken. Äijä. On tullut airdroppi jossain kohtaa. On tää otettu. Oh. Let. Jolotien ylitys. Ei jäi sattu sielu ajatellakin. Viivu ylittämään töitä. Jäin jotain kanavaileilla. Hyvin todennäköistä. Mulla on laitettu niin sanotut autohostit muutamalle henkilölle. Siltä saattaa tulla aina joku kanava niin sanotusti, mikä on aina iltaisin jaossa. Tai päivässä aikaankin mahdollisesti. En nyt tiedä mikä kanava siellä on ollut kyseessä. Mitä sillä tapahtui? Kerrohan vähän, niin mietin sanoa kuka siellä on ollut. Tai joo, laitoin joskus noita niin sanottuja autohosteja päälle, että siellä automaattisesti hostaan ihmisiä silloin, kun en ole itse paikalla, jos joku sitä hostaamista, niin henkilöistä on paikalla. En tiedä, miksi se tuntuu vaan joskus hyvältä ajatukselta. En tiedä, onko se hyvä ajatus. Vähän voi tuomita sen itse. Joo, Laismani. Se on yksi tyyppi, mikä kanssa pelaa pubkia. Se pelaa suomeksi tai englanniksi. Tai sekä että. Myös sen kanssa jo muutaman peli aina joskus silloin tällä sattunut pelata. Ihan hyvä tyyppi. Se on oikeasti paljon parempi pelaamaan pubkia kuin minä. Ja etsisti ihan älyttömästi vaadi, mutta kuitenkin. Ihan mukava tyyppi. Se saattaa joskus mullakin varmaan striimissä näkyy sen kanssa pelata silloin kun on liveissä. Ihan tuota reunaa pitää. Aatana mikään nousu. Ihmiset. Sielu saa. Hyi. Kun rupeaa ampumaan minun, niin joku maalitaulu, joka on tervassa. Yrittäen lipua eteenpäin. Osa tässä kun 5 enää elossa ja tuolla ammuskello on 1 äijä ainakin ja se ammuskello on toista äijä, eli siinä on 2 tuolla suunnalla jossain. 3 muuta vielä pitäisi paikantaa kautta viiva. Paikantaa. Päästään teilaamaan ne. Taloilla on 1 äijä. Olis tuossa 2 äijää vittu vielä.
Oli, siinä oli vittu kaksi jää vierekkäin. Ei ollut tajunnut toisia. No totta kai. Ei meillä olisi ne kaikki loput kolme pelaajaa. Jippi purraa. Kuitenkin jolla toisena meni talon sisälle ja sinne loukkuun ja kuoli sinne. Se on jo vähän veimmäinen tapa lähteä. Niin Teamspeak ihan rohkeasti. Tiedät, että siihen pystyttää. Connected. Channel switched. Herra Robert. No hei. Tuleekohan se Sanderi? Eikö se pelissä se sanoo mulle jotain? Onks nyt mikki mut? Hyvin mä kuulit viime viikolla ensimmäisenä. No, aina ei voi voittaa. Aina ei välttämättä pääse edes top 10. Ei siinä. Oot sä nyt mättänyt Fortnitea, mitä? Siis sitä pelailit muistaakseni aika paljon enemmältä mitä PUBG, eikö näin ollut? Ainakin jossain kohtaa pelailit. Tehän ettei se Sanderi on mennyt. Se on poissa. Mm. Sanderi sanoi, että jees, kuolit. Kaava, että ihmiset on asiasta, että me kuolen. Noin, taas siis aina Santeri. User joined your channel. Ei Sants. Poijat. No hei, Uisp. Poijat. Uisp. Uisp. Mä ruvasin ihmettelemään asioita kesken lauseen. Uisp. Oho. Se pitää nää ihmetellä. Anteeksi. Ajattelin herätellä teitä. Joo, menee hermot pupkiin tota riskiä, että potkasit täysillä koneeseen. Joo. Kannattaa välttää sitä riskiä, se on vähän kettumainen, sanotaanko näin. Kone harvoin tykkäisi. Aha, Rope juo kaljaa. Uutta akkuu autossa. Rope juo uutta akkuu autossa. Kyllä. Akku vettä sieltä naamaa. Nami. Uudet iskarit ja jouset ja... Oli ihan vitun kylmä asentaa tuo. Niin, oli ihan vitun perisestä. Minus 15 astetta sillä vaan. Niin. 8 tuntia helvetti. Sitten meni saunaan. 178 euroa. Sen verran kun maksaa sulla kone, jos mennään uusiksi. Kun tulee ihan kohmessa. Kyllä aika käypä rahaa ruveta laittamaan tuosta noin vaan. Santeri... Menikö sinua sulla yllättäen nuo jutut rikki tai vaihtoon, vai oliko sinun skämmätty? Ei, kun tuli hylsykatsastuksesta. Joo. En mietitte... Nuohan on kulutusossaa Bemarissa nuo kaikki. Oo, mutta ennen mietitte ostaessa ollut niinku vielä mitään tietoa, että on menossa vaihtoa heti kohta. No oli, koska ne on aina vaihtokunnossa, kun ostaa käytetyn auton. Joo. On päässyt sitten tunnistusti yllättäviä menoja. Ei. Se on yllättävää, jos joku laatikko pettää tai kone menee, mutta jos joku iskari tai joku tämmönen menee, niin ei. Joo. Et tiedä, etkä halukkaan tietää. Hiihtä niin pitäis vai? Parempi jättää ottamatta selville. Sanotaan näin. No se maksaa. Onneksi ei oo tommoista. Niin pois, mikä on meidän master plan? Anteri, elää tukee, elää tukee. Tuo on hyvä talo. Mä en halunnut sinne painoa. Mistä mies on tässä, pois? Tässä kuule pääsee yli 3000 metriä liitämään lentokoneella. Mikä on joku video. Niin lentokoneen kyyvissä. Niin tää hyppäät niinku sille ilmasta, kun pääsit lentämään. Tästä pääsit vissiin niinku elpössöön asti. Miten se sinne asti?
Pitää vaan avata lasku. Mistä se auki sen varin? Pöysistä. Sinun pitää... mitä vittu? F-stä. Niin. Joo. Ja 20 vauhti pitää pitää tossa niinku... Okei. Tossa. 20. Muistaakseni... Niin hitaasti. No tässä ei mennään puoli päivää meillä liiellessä. Ei täs mene 20, pitää mennä 23. Ei saakeli. Emme liikutais eteenpäin. Jep, me tiputaan alas vaan suoraan täällä. Tälle luki videossa. Hei, oikein hyvää iltaa Laisman. Mites se on? Estis. Viikko lähtenyt käyntiin. Ootko ollut? Taas mun kanssa vartiolle monta minuuttia. Harmina niin sanotusti. You hours later. Kerran potkasit. Mistä se meni? Mitä kyllä tiedä. Olikko ja vihulla oli pistooli. Onko se ollut aikaisemmassa pätsissä? Noniin. Lähä hirveesti enempää, please potki sitä. Saattaa olla, että hyvä koneemman on ihan uusi. Miten se on laissilla he pelit mennyt? Tässä just saa Santtuksi kertoo, että siellä olit kuulemma eilen pelaillut hyvin ja päässyt kakkoseksi, kunnes jäi talon jumiin ja kuolit lupueeseen. Ihan varmasti. Tänään aamulla oli kasilta hammashoitoaika. Toni huijaisi painaa nappia, niin näin kuin Toni heiluu. Mitä? Joo. Miksi olette niin takana? Tämä vauhti nyt on 18 vauhti. Miten tuotte noin takana siellä? No kun sieltä on niin painat sitä kaasua sillä välillä. No kun pitää painaa kaasua. Huijaa ja se et kuuntele IGL:n takua. En kuuntele takua. Kyllä me ollaan sinne tilanteessa mitään hajua mitä tapahtuu. No ei siinä mitään. Ei meillä ole oliko iso hammasrikko? Ei. Iso operaatio? Tuon mukaan ei. Antaa toisten tapella. Se oli joku mikä Jackie Väki, se oli joku juttu. Jäki-väki. Katoit 5 minuuttia konetta, ettei tullu mitään. Joo. Sit sinä löytät tiettyyn vahtiin, pääsit tiettyyn verran. Okei, että rinki ei enää pienentynyt, mutta et löytänyt sitä alueelta enää mistä. Tuli ihan jo kaupungin yläpuolella. Toni huija. Enkä ole, pojat. Ui, nyt menee liian kovaa, mä tipun liian aikaisin ihan varmasti. Hei, mulla on vahti 15. Pysykö mun kiihyttää vähän? Niin mitä? Ja pääsit tuonne asti esteelle mun taktiikalla, koska mä en kuunnellut IGL, vaan kuuntelin omaa sieluani. Ainakaan täällä ei pitäisi olla hirveesti porukkaa. Kohta ajaa 3 autoa rintarinnan tuosta ali tuonne alueelle. Älä. Musta tuntuu, että tässä ajassa sinne on joku... Viisavaihammas mureni suuhun, niin piti käydä tarkastuttamassa. Ai minun ammuta. Ai saakeli. Viisaavien hampatikassa aina vähän semmoista epämiellyttävää asiointia. Lantti joku vaan vankuusarjatulta. Ai nyt se osuu. Antari elää please kuole. Me jään tähän. Kyllä se ampuu. Me ei täällä laskuvarjo hyppäilen vaan raassa. Lopetaan. Ymmärrät tuommosia ihmisiä, jotka aina raassa edes hyppää. Hei, troppi tulee suoraan yli. Ihan jatkuvasti tullu vaan fiuu. Alku varo, että se kone törmäs sinnu. Ei se törmä santtu, ja tipuu jo maahan. Tippuu jo nyt se droppi. Kolmosen kypärä on ensimmäinen asia, mitä mie löysin. Noni, hyvä peli. Kolmosen reppu oli tuossa nyt niin kolmas asia, mitä mie löysin. Noni, hyvä peli. Ja siis se on se mun kolmosen pesta. Tää ei löydy, mie sanoo, että tää peli on persistä. Ehkä se on tuolla... lännissä. Niinku vesti. Nyt mä näkyy jäljessä tetissä, kahotaanpas. Jep, puolet matsista viettiin taivaalla, tällöin päästään top 50. Voit ottaa esimerkkiä meistä, me ollaan ammattilaisia. Että pääsit oikein semmosen söpöhoitsun luokse, se on muuten ihan mukavaa. Vieläkin kerran sattu hammashoitolassa semmonen hyvin hyvännäköinen, sanoisinko semmonen 25-30 väliin oleva tyypsykkä. Ei mulla ollut mikään kiire sieltä hammashoitolasta pois, se oli ihan mukavaa, sanotaanko jopa. On sitä huonompia kokemuksia ollut elämässä.
No niin. Ja kunnon houkutuksia ihmisille tuommoiset paikat. Varovana, että joku vielä syytteeseen tuolla menolla. Ei siinä. Ja mukava kun näkee välillä tuolla sen niinku hoitoalallakin tai siis hoitoalalla ja tämmöisillä hommissa, niin musta vähän nuorempaa verta. Ei oo se semmonen niin sanottu, miten se nyt sanois, tämmönen hyvin perinteinen pikkusta vailla eläkeiässä olevaa mamseli tai sitten vaihtoehto semmonen 4-50 väliin oleva huonosti suomea puhuvaa mies. Kolmosen veistä. Tää on ne yleisemmin mitä tullu vastaan. M16, mitä mä jaksasin. Mitä? Mitä mä kuulin? Mitä sii kuulit? Kuulit aivan oikein. Ihan kun Robo sanoi, että se ei jaksa M16. En jaksa. Robo mikä on kun ei jaksa? Kun minulla on mini ja skaari. Suppressor SR. Turpa kiinni. Oho. Että joutuu se pöylinin linnaan, no huhu. Huhu, roopesedö. Se piti kun hyppää, niin aivan varjon tälle sitä peliä pelata. Joo. Ja SKS-säkin löytyy lyttävää usse, mutta ei sitä hirveästi niinku oikein SKS-sitä naalta. Rar. Rar rar. Kiristyksessä ilman vapaa aikaa samassa sellissä. Nostaa paineja samaiselta tilanteelta. Koita lais kestä. Koita kestä. Toinen julma kohtelu. Adaptor. Nois. Ja tämä on ei samasta talosta. Mä haluaisin löytää kar 98 nyt kun mulla on silukka. SKS menee pilalle silukalla. Tuodaan 28X, eli minä voin toisen anna, luukka. Anna. En mä annaa. Anna jo. Ai. Tää siitä I'm pohjalta. Level 3 out of my mind. Can't get you out of my mind. Behind my ears. Tuo on idolsi. Jep, SKS on vähän nukimellistä kuraa. Se ei oikein lämmitä sydäntä, sanotaanko tällä viisi. Oho, että yksi kari löytyy päivässä ja myö on hidas luuttamaan, mä sen myönnä. Etenkin kun mä koitan katsoa chattiin, niin mulla ei tullut mitään tästä hommasta. Vai että kaapattu. Mitä sillä tapahtuu, Rööpe? Gunnar Salkkarissa käydään vähän huorissa. Sehän on hyvä asia. Ulla tykkää. Ullatuksia. Ullatus. On se hyvä, että Gunnarilla kilpilää. Ei lahtaa. Niin. Ei sillä mennyt salkkarita kahtonut niinku varmaan 15 vuotta, niin minä sitten kuka hitto Gunnari on, mutta se kuulostaa Ullan miehenä vanhalta ihmiseltä. Se on semmoinen vanha. Noni, arveli oikein. Rikas vanha. Niin, jos minä kohtelen vaikka karusia käsiä, niin minun sielu huutaa hoosiaan. Epämiellyttävä Hoosianna, Davidin poika. Ei tuota Hoosianna, onko tää huonompaa Hoosiaa? Tää mikä kuuluttaa päätoivoiselta. Ah. Just tuolla se alkaa. Ah. Oho. Jonkun osaisi luulta tullessa, mutta sanotaanko näin, että minä en ole ikinä ollut mikään semmonen erityisen niinku, miten sanois, järjestelmällinen tai tarkka ihminen. Vähän mennään asiat silleen sen niinku. Oletko joulupu? Miten sattuu? Kyllä. Vähän semmonen tota on huono luonteenpiirre, mikä minulta löytyy. Voi mitään. Partalapsi. Pukki. Kukaan ikkunan rikkoi? En. Testu droppi.
Where are you going, Blaine? Nyt olis cheekpadikin jollekin SR. Cheekpadi on, mikä mulla puuttus SR:stä. Mikä SR sulla on? Ui, kolmosen vesti. Vittu SKS. No vittu se. Niin. Missäs nää hiilit on ja rettotit? Onhan noin. Ei oikein oo. Rettotti, rettotti. Niin. Ai, sattuu. Oho. Eikä ole vaan käynyt semmonen klassinen tilanne, että joku vesi just karri ja maksoi sitä hengellä sitten traagisesti tämän jälkeen. Toivottavasti työ pojat tuon taloon? En. Roope? En tainnut katsoa. Joo, en pikkuhiljaa sinne, me kyllä kahdon nää talot tästä. Ikinä en ottanut kahton näitä taloja. Voisitko mä editoimaan? Mä kuolen toni. Mitä sä teet? Mä kuolen pojat. Miksi? Mä kuolen. Kuule Santeri, omaa syy jos kuolet sinne. Kuole Santeri. Medkit, mut kun ei mahdu medkittiin. Minä otan sen. Minä tulen käyttämään sen. Tuletko, et tule. Näin me saa sen mukaan. Pitäis nyt alakertaan boostia. Vai et siellä on teillekin semmonen tiimitoveri mukaan. Hauskaa semmonen ihmisen kanssa palata, mikä soululle ihan mitä tekköä ja muuta vastaavaa. Ei löysin hulon. Mikäs tää motelli täällä, ootteko te tän kahtanut? Se pääsee, että ei se hauskaa yleensä on muille sinne kohtaa, kun joku rupeaa tekemään omia ja tällaiset. Vaikka vaikka tarkoitus hauskaa olisi pitääkin, niin sitten kun se on kyseessä tiimipeliin, niin tällaisen, ei siinä oikein tule hauskaa. Leikkailla tekkö ihan mitä huvittaa ja muut kärsii siitä sitten sen takia. Tää ehkä 4x olisi parempi kuin tää 8x. Me voi ottaa 8x. Mekin haluun tähtäimen. Minulla on 8x ja 2 kappaletta. Voisinko saada molemmat? Et sinä molempia. Toinen Santerille. No niin. Me ollaan vittu turhia inventorissa olevia tavaroita vielä. Jollain karra. Öölö. Joo, no, meillä on bullet loopsit siihen. Minullakin. Minulla on cheekpadi. Onks jollain karja, mulla on siihen bullet loopsit? Ei ole. Mulla on cheekpadi. Voisi ottaa SKS:n checkpadin. Voin antaa. Nice. Ei. No ei. Kyllä. Heti puin. Aivan on liikaa snipper. Panoksia ja kaikkea muuta paskaa. Santeri! Älä mene. Moi. Moi. Tässä halusit 4x:n. Kiitos. Vielä vähän lisää panoksia, mitä mitään pois. Näätti helvittiin. Oletteko te tuo uimahallin käynyt kattoo? Oottehan te varmaan. Minkä uimahalli? No tämä iso on. Ai sitä keilahallia kävin. Tää on monikerroksia. Se kolmikerroksinen keilahalli kyllä käyty. Onko tää keilahalli? No, boxing night hall. Toni! Toni! Mitä? Mitä? Mikä sinulla on Roope-pyssyt? Mini ja Scarlolla. Me tarvitsis Scarlolla päähän jotain ja lippaan tarvitsen. Onko sulla minissä mitään piipun päässä? Komppi, haluutsi ja sen muuten. Mulla on ihan niin komppi ja sit mulla on silukka. Kävitsi tuonne täällä keltaisessa. En oo vielä kerännyt sinne asti. Sori. Silu on Scarissa ehkä kaikkein kivoin. Uukari. No niin. Joo, sitä meikin on moittinut monesti. Meni sanoo. Enemmistö se on hauskaa lähteä soololemaan niinku yleensä tiimipelissä tai just siellä squadissa pelaa tässä ja näin. Tää on ollut kattonut ja sit tiimipeliä se on tässä. Santeri Veikari.
Mä en sanon tuossa se silu siihen, niin mä pidän tän kompi heille niitä tossa. Mulla flash, no joo. Tuon, siihen SR. Kiitos. Joink. Haluatko siluun tota, siihen sivu... Tai no... Niin, ota se siluun, niin sitten meillä on kato kaksi silutettua tota. Joo. Voit se jättää se kompi. Voin. Tässä minun Roopellekin antaa tuo silun, koska Roopel laitaa ja muuta kuin AR, niin... Me varmaan VF. Pitkälle matkalle ammu... Ai mikä? Mulla on mini. Eikö on niinku sulla mini, sori. No sit jo ihan se matka, se on mulla tuolla. Täällä olis VSS. En mei halua. Tai siis oi hallusin, mutta kun ei voi. Henri, elää suolannu. Se on vaan pyys. Ja sekin voit sille elhertää Karin jonain päivänä. Sitten me on kaikki kolme ammuttais niinku silupyssylle. Ei onks teillä... Onko jollain tarvetta Excentmäki SRlle tai 5.6lle? Mulle mä huun nyt tää invainna. En mieto. Karella vois vaihtaa VSS. Aiha. Ei Santtu, haluut semmonen bullet loopsit siihen. Milloin on? Ai niin, sulla on. Hyvästi bullet loopsit invaavitilasta viemästä. Joku sanat, että mä nöin sukasi. Tukkaa irti. Jos löytyy ysimyllys, niin kelpaa. Täällä löytyy kaikkeltaan. Ahaa! 30. Ai, se ei ole sitten sitkin sillä puolella. Joten yllättäis, joten jopa tässä juu etten sit mukaan. Ja blokkasit mut portti. Hetkeli. Kyllä miten hiilikamaa. Joo. 4. Boostia, 2 first aidia. Alue aika kaukana, pitäis kyllä. Mulla on 6 first aidia ja 7 boostia, niin tarvittaako? Ei meillä ole mahdollista oikein. 6 first aidia, 7 boostia. Niin voi ottaa yhden boostin ja yhden first aidin. Oliks sinne tuota ysimellisessä tässä jossa? Siinä talossa oli. En oo huomannut. Oikealla puolella alakerrassa. Ihan siinä... Oikein nyt selvästikin santtuuksilla ja oven laisilla on jonkinlainen filosofointi käynnissä. Aukon. Ei se mitään, se on vaan filosofoijan välillä aina. Noin noin. Olko muuten Henri Williamitetty sauna? Oot siinä nyt sillä teidän mökillä? Etkö sinä sieltä laittanut päivällä kuvaa? Vai ymmärsinkö me ihan väärin? Kerätäänkö me pojat tonne? Ei me oikein keräitä. No juostan. Hyvin kerkee juosta. Eikös tuossa se sattuva alue? Sattuuhan. Rupee tekemään sen verran damaake, että ei ihan luku olla. Pitäisikö vettä tuplabustit tähän, niin juoksi vähän kivemmin. Jätä vaan yhden. Ei ole kuin 3 boostia. Siis 4. Siis 5. Siis 5. 6. Siis 7. Siis... No ei siinä. Pitääköhän työ kokousta sinne ja kasatkee unelmatiimiä. Sinne joutessa. Ei siinä niin... Ei siinä niin justiinsa. Tuonne talolle, kun me mennättiin juosta vai tuonne jonnekin? Velmiin jonnekin muualle kuin tuonne keskelle Montenuvoa. Ja. Niin, voisiko ottaa vähän tuonne jonnekin, jos tuolla olisi jotain kumpusuojaa tai jotain. Jep. Montteny kaupunki ei halua lähteä ikinä tässä kohtaa peliä. Oliks tonilla monta boostia? 5. Joo, mulle jää 2, kun mietin tosta, että juostan. Tuossa on kyllä nuo kolmosen talot tuolla kaukana, mutta ne on niin kaukana alueen ulkopuolella, että... Ne on kyllä kaukana. Mm-hmm. Sillä on boostia. On muuten semmonen kolmosen talo, missä hirmu usein tullu mähinää vastaan. Mähi vastaan. Mm. Mähi tuli vastaan siellä. Ja hyvä, kun taas koko pelissä ei niinku yhtään suunnan pitää laukausta kuulottaa ihmistä niinku... Me on kuullut varmaan 100 laukausta, kun ne on pusarjatulta minun sille ilmassa. Nyt oli tänne hittaata sillä ilmassa. Niin. Tuossa on rappi muuten vasemmalla, onkohan tuo katottu? Ei me oikein kerätä, kato alue tullu. Ei kyllä oikein. Hittukö sulla aatoa sun? Perhana.
On se varmaan katsottu, kun se on niin tässä. Ei voi tiedä. Se varmaan katsottu, mutta sitä kun ei tiedä koskaan, niin on se vaan tarkistaa. Kaikki voi ajatella tuolla, että on se varmaan katsottu ja sitten kukkaa katso sitä. Joo, ihan totta. Ennen mikä toi yhden dropin, mitä me olit kukkaan kattuneet, siellä oli käyty. Ai. Joten minun sattuu, turullista. Pääseekö alueelle ennen kuin sattuu? Ei vittu pääse. En tiedä pääseekö. Joku se jää tähän alueen reunalle miettimään sitä. Ampui. Ei tää vielä satu, tai sattuu tää vähän, mutta ei paljon. Sattuu sit kun se ottaa kiinni tuo. Tässä me tehdään tämän alueen kanssa. Mennäks me noille taloille vai? Voitaisko koittaa päästä jonnekin ylös? Mekin nyt uskot olla yllällä jossain fiksumpi olla. Talosta siltä aina tuolla on jätkeä just tuolla 165. Tuo runaissa toi yksi jätkä, onks tuo ruumis? Eikö se on ruumis? Oh. Onks nuo eri squadi? Miksi ne kahtoo toisiin tulle? Nuo eri squadi. Sen takia ne varmaan ammuskellu sille. Joo. Tappulaavat keskenä. En on teidän ampukuttelu siluukat. On silloinkin silu sinne assault riflissä. Mie unohdin, että mulla on assault rifle. Silu. Yks on paikalla. Ei vittu just kiitot. Ei vittu noin kauas osu. Ei. Ja pitäisikö me ottaa nää talot haltuun? Voihan me ottaa. Koska tuolla nuo on niin. On ihan hyvä. Joku paikka nyt saa meille edes. Ja muuten eikö totta, että hirmu harvoin tässä pelissä taita niinku porukka reportaa ketään, on, mutta mistä ei voi lyödä rikki? Ei mitään. Pelillä olisi kyllä ihan hyvä, että reporttaisi enemmänkin, kun moni häkkeri päässyt koiran veräjästä sen takia, kun niitä ei reporttaa kukka. Siellä vieläkin puun takana 175. Niin. Ihan kun se juoksisi ilmassa. Jep. Kaptikohan sitä. On tullut monta nyvossa, missä ampuu. Joo, kapkaupungissa. Siellä se on nyt paikallaan, 175. Dravidulla. Mihin se tulee? Joo, se on kyllä. Häkkeritilanteet on varmaan oikeastaan ainut, mitä on tullut reportattu. Mitenkään kun aina muista tullut, vaikka lähetty niin pirun nopeasti pelistä pois. Tuolla juoksu on 165 rinteessä yksi tyyppi. Niin juoksu. Kaksi jätkää, yksi on se ees. Joo. Kolme on, 170 jo. Menee sinne puolen luokse taas. Jep. Jep. Nuo alueen ulkopuolella varmaan nuo. Nytkö yksi perässä sitä? Tässä päästiin just alueelle. Joo. Niitä on 4 tuolla hitto. Jep. Ei ollut silua tuossa. Minusta, että mulla on silu. Mä en pitää päästä tuonne, voi vittu. Kertääkö me vasemmalta? Kerrotaan vua. Me vaan ammutaan niitä koko ajan, niin ne kattoo tänne päin, kun me lähdetään juoksemaan. Voi hyvä tako. Ei ne kuulu minne. Ropen ei kyllä kuule, se on totta. Ei muuten paljon enää elossa. Tuolla noita näkyy 3. Jep. Ne kahtoo tänne, niin me ollaan ku maalitaulu. Eli 8 jossain muualla sit vissiin vielä. Se on muuten aika paljon. Kattoo tänne, 185. Lähti. Ei se välttämättä nähny meitä. Tuolla no. Ei. Tuolla on nyt ammuskelisten tuolla Southwestissä kesken porukkaa. Ja koittaa just ton puitten takaan. Se luuttaa siellä, ei se katso. 195 tossa. Jep. Innottava kun ne pyörii tossa. Tuolla sä kineet ja ne kahtoo tänne päin. Nyt ne kyllä näki. Ei kukaan näe.
Ei niin. Tästä putsop hyvin kahto... näköjään suojaa tällä hetkellä. Kahto ihan suoraan tänne. Tusokkeet. Tuolla ne männöis sinä heti mä epäillä vielä. Jos ne ei huomannut meitä, niin ne eikä ehkä oleta, että sieltä tullu oikeittain tältä avoimelta pellolta. Niin. Teslikeillä ne on. Mä olen heti tuossa kumpareen takana. 7 elossa. Mm. Tuolla on yksi 245. Joo, huomasin. Alue. Voi vittu, sehän alue tullut. No juu. Tossa heti ees, 25. Mm. Tässä on varmaan lähempänä alla sit se niitä lisää. Ei kun silloin mäen päällä kaikki kolme, jos neljäskin ei juoksu tulla mäen alla sinne päin. Ottakeepä sitä alueelle äkkiä, ai ai ai. Mihin vittuun tänne pääsi? Tyttää vaan toivot toi huomaa. Ei vittu, jos se kattoo tänne päin, meillä on mitään suojaa. Ei ookka. Mä en mitään vissiin mennä tonne ylös. Mm. Siinä on sitten ainakin neljä kaveri, jos on mäen päällä pojat. Joo. Hatkee autolle pyssyt. Mm. Tässä on heti. Nokkasin yhden. Täältä. Nokkasin sen. Talolla. Autotallissa on pika. Ai vittu, AV. Autotallissa on äsken. AV. Tosi lovi autotallissa vasemmalla puolella, Toni. Vasemmalla. Nice. Roke AVM. Ei se näe tähän vissiin. Mistä se ampui jostain kaupungista päin vähän niin. Mulla on jossain vuo heitti tää. Ei, elää nyt lopeta. 2 elossa. Jep. Joku 15 tai northeasti suunta. Mut se rupee suojassa. Me tuu sinne päin, elää vielä hiilu. Joo. Kyllä tähän me hiilan tässä allalla sille väliin. Ne saattaa puskea nyt. Mm. Lähemmäksi. Lähti vestin viittaa. Tää noilta ruumilta. Ja varmaan löytyy. Pitää katsoa. Täällä on first aid. Mulla on boostin naamaa tässä. No on nää varoinen ruumi, ne ampuu varmaan. Pystyy ampuu siihen. Täällä on boostia paljon. Hirveesti on boostia. 3 vesti täällä. Aika kärsin. Pysyn, kun tässä on heti takana heti naati. 255 taloilla. Joo. Tili kuku. Joo, okei, niitä on 2. Mitä? Mun pitää hiilata. Vie kuolen kanssa tässä. Ei oo vesti, niin lähin vittu nanosekunnissa. No molemmat siinä. Hiilan roven nuppe. Mulla ei oo vestiä tää vähän. Nokkasin yhden tuolla. Noni. Puskekee vaan työs vaatteena. Teemme peittaa. Sisään. Nois. Mie peittasin itteni. Tu vestii ollenkaan, niin lähtee saatana. Roope oli hyvä syötti. Kyllä. Dinner, dinner, chicken, winner. Uhu. Nyt tuli se winner, winner, chicken, dinner. Kattila ovelia, niin ampuu sieltä selästä päin vähän niinku, ja sitten kiersi tuonne ihan toiselle puolelle heti. Mm. Siinä. Onneksi saatiin hiilat turraassa, niin kun ne tuli. Jep. Kestää tunne, kun mennään aivassa tulla. En kyllä tii. Oho. Kamala.
tuntuu melkein niinku aavastus tois tulos. Oh, en tiedä mistä voi johtua. Joku kutkuttelee sua. Niin, kut. Mutta nyt on kaikilla hyvää mieli. Me voin uskoa, että sulla on ollut oikein mielikäs reaktio siinä kohtaa. Heilläkin silloin, kun ensimmäisen kerran me voitettiin, niin on ollut muistaakseni ainakin hyvin iloinen reaktio, niin me voin vaan kuvitella, että olisi jollakin todennäköisesti ollut kunnon karkelot siinä kohtaa. Meillä mikä se meidän ihan ensimmäinen vuotto, niin se oli vielä semmonen peli, missä Henrik lutsas lopussa. Sillä tyyli joku 1v1 vai 1v2 vai 1v3 vai mikä hitto, mutta se vaan voitti sen piece of cake. Sieltä tuli ensimmäinen voitto. Se jäi elävästi mieleen. Tämä on Primorski. Jep, 1000 yritystä ja sit se tulee. Primorski. Onko Roope mukana? On. Lennä. Tulee porukkaa. 2 squadia vissi. Jäänkö me ihan tähän päätyy? Jää. Otat nuo mennään vähän kauemmas, niin saatais porukalla raivattu tietä sitten eteenpäin. Turvaa ne tappeloja, me voitetaan ne ja... Jääks me tähän hallille? Joo. Lähetään tulla ketään ehkä. Taas mennä tonne jo vähän eteemmäs kaikki, et me ollaan tässä päädyssä yksin ilmeisesti. Joo, ei, ei kovin kauas mennyt, taas mennä ihan onko dinneriin jopa. Kovin kauas piesi tässä paikassa sinälleen. No ei. Sit vaan jotain päheitä pyssyjä. 2 first aidia 4x, mut ei asetta. Nais. Tuolla dinnerissä onks se yks? Oh. Joo, niin mä ajattelin. Nyt elä ääni lopu kesi. Elämässä on liikaa jänniä asioita, vaikka se umppi. Mutta menitte jo taistelemaan. Mie nokkasin yhden sinne dinneriin. Hakehän mie tuu. Siltä yksi me oltiin. Se juos karkuun nimittäin yks sen taakse. Varmaan lähti tonne pois. Oot siihen viimeistelty sen tyyppi. Joo. Mie tekee niitä molempia. Kun oli nimittäin Skari ja... Ei ollut tähtäytyä tällä hahankalla. Onks sulla sanottu pyssyy vieläkään? Oo. Oh. Skari ja Kari. Hyvä. Helvetin hyvä. Kari. Kahot sieltä niitä toisen hallin. En oo kahtunut halleja mie. Aijaa. Katso. Nyt Santun kassilla. Katoin hallit. Katoin. Hetkinen. Joo. Siellä juoksee. Ekalle hallille. Se katoin lullo minnu. Nokka sitten sen sinne. Ei ollu mitään kamaa. Yksi on dinnerin vieressä talossa juos ulos. Tulee varmaan tänne päin tonne. Norttipuolen talo. Täällä on kakkosen reppuista rupeet. Joo, vielä. Kimi, thank you. Jep, nyt on kaikki. Umppi ja vihulliset löytyy. Tänne tuli aika paljon muitakin. Että... Yksi joksee 305 tuolla ruskealla talolla. Jossa on joku tähtää. Ei, tää kelpaako tää nämä holo? Löytyn jo. Löysin holon molon. Ampuji. Tulitko yhtään joku mistä juoksee, suunnasta? Joku juoksee tästä talon vieressä. Myö. Oltiin myö kiinni, mutta oli siinä tyyppikin. Niin. Täällä on vielä sitten yksi squadipojat. 310 jos yksi jätkä. About. Onks sillä mitään? Ei. Tuolla hiippailee. 280. Aika lähellä. Vittu se liikahti. Mennään tähän viereen. Tuon pikkuhösken takaan. Okei. 280 pikkuhösken. Joo, ja toinen tuon talon takaan. 295. Yksi yksen pelon. Puun takana. Osuin sitä puun takana olevaa äijä. 330. Nokkasin sen puun takkaan olevaa äijä. Viimeisteli. Väh. Kenet viimeisteli? Puun takkaa. Aijan takkaa jäi yksi äijä. Tapoin.
Vielä on yksi äijä tällä mun lähellä, pojat. Sun lähellä. Kontin takana tuossa, sininen kontti. Pikkuhoskan no. Vieressä. Nokkasin tulo toinen kaveri takana. Pikkopin takana. Joo. Meinaatitan. Läs. No se on, taitaa hiilata justis. Joo, hiilata. Mie sai jonkun tapon nyt. Mie viimeisteli sen yhden. Onko se kopin takana se kaveri? Se yksi. Ei näy tällä hetkellä tässä. Olisiko mennyt koppiin? Minä muistan, että se ampui minua oikeastaan. Tässä. Vittu, missä ikään tuota sun aseen ääntä. Mennään miten vitussa. Vitullisen jumpscaren sain tuosta. Saatan. Oho. Onhan se pelottava. Ei se onneksi tallentunutkaan kuin kameralle tuon. Nois. Oi jumalauta, oho. Täällä on molemmille 4x. Joo. Nyt. Tässä löytää vielä joku kiva AR tähän mukaan ihelle. Mutta eikö tuliko sitten tänne vielä? M16 hallisin. Eikö täältä tullut vielä joku squad? En siis tota kaks squadia tuli. Aijaa. Missä oli M16? Tuossa on M16. Kyllä panoksia yhtään siihen. Noi pennää mun pystyt kunnes meillä on panoksia jostain ehkä jonkin pysty. Sillä varmaan vielä muutama luuttamaton pyssy jossain. Joo, Henri ihan totta. Santtu on vielä vähän saatanan pelottavaa äijä. No varmaan kattonut aika lailla tämän kaupungin, että tuota... En tiedä, riippuu miten äkkiä ne tullu tuohon meidän kimppuun. Duda duda. Duda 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 duda. Ovet on auki tiellekin on duda. Siellä oli kiinni. Siellä ne ei ookään. Ulko-ovi oli kiinni, mutta sisäovet auki. Tää näkyy ihan aika hyvin kaluttu tää puolikin. Kolmosen kypärä. Ei, ne, ne on kaahtunut, ne ei vaan halunnut ottaa sitä. Jep, tai sitä, jos hyö kuollu, niin sitten vihut saa sitä semmosen muut. Niin, totta. Mitäs AR-riä teillä on? Karlu. 16, Karlu. No, kun mulla on yksi komppi AR, mutta se ei käy mihinkään mun pyssyn, kun mulla ei AR. Mulla on komppi AR:ssä. Jos Roope haluu tuon kompin, niin... Voin mie ottaa sieltä halu pitää säästää sitä. Hyödyllisempi se olisi ylapikumpiassa, kun mulla säästys. Parempi veisti kyllä kelpuis. Kelpuishan meillä olisi just toisen kompin, no meidän Roope sulle toisen ja pien toisen hieleen. Noniin, noniin. Just löysin M16, mutta kun M16 ja SKS. Ei vaan lähitaistelu asetta sille. Jivotta sitä kuteja. Anno kudit mukka. Roope tuosta. Pitää. Tuommosenkin yhden ihelle. No me jotain sen vaikka mä tarviin, mutta... Kolmosen reppu täällä. Oo. Ja kakkosen kypärä. En tarvii, mulla on kolmonen. Niin. Anttu, Henri käski, että homma taas grippi. Keto grip. Niin. Niin. Helpommin sanottu kun tehty, dog. Tiedät kuulemma saa edes 20 tapon peliä ja jätsi joku nyyppä. No, niin se Henri niin. Sanoo. Niin on. Mm. Henri ei ikinä valehtele minulle. Mun toteemi eläin. Henri on sun eläin. Henri on mun eläin, kuul. Eläin. Onks sullakin Santtu hei 4x? On. Okei, no täällä on taas yksi 4x. No, en tarvitse. Leave it behind. Roopellakin on, niin ei sekään tarvii. Nielasit siis. Nielasit, ettei niin hikka tullu ylämäkkeen. No niin, mens valehella, niin sitten se nielasi sen takaisin. Nielasin valheen. Taas M16, antaisit perkele M4. Ne kudit kelpaa, kiitos, kiitos. Mitä sä se? Ethän sinä. Sinä. Keltaisella melkillä oli sit se reppu, se kolmonen. Ai niin. Otat ton isiä sieltä vähän.
keltaiselta merkiltä kolmosen reppu, otan sen mielelläni vastaan. Siellä melkillä. Mielisin kolmosen repun tästä talosta, Robeka ottaa siihen vastaan. No mie sitten käy, kun... Pakko sun katsot mennä, saatana. Niin. Ah, kun ei kertaa pojille kelepä, niin minä uhra. Otan tämän kolmosen repun tästä. Perhana. Onks tuo Scar LLL? Scar LLL. Scar LLL. Tois. Vieläkin vaan ykkösen vesti. Vieläkin vaan ykkösen vesti ja kyrpä. Rä. Kakkosen kypärä on sillä keltaisella merkillä. Mitä vittua, sulla piti olla kolmosen reppu. Mie sanot silloin, silloin ensimmäisen kerran, että sillä on kolmosen vesti ja kakkosen kyrpä. Ja Roope vastasi, että minun on kolmonen. Me ei kuulu kuin kolmonen ja me ajattelin, että... Kakkonen ja kolmonen. Te kuseetit, täällä on kolmosen reppu eikä kolmosen vesti. Minä olen sanonut kolmosen reppu koko aikaa. No se sanoit äsken vesti. Tuossa äsken sanoit vesti. Milloin äsken? No äsken. Milloin äsken? Tuossa joskus siellä kerroit, mitä siellä sanoit ekana, että siellä on. No silloin siellä... saatu sanoa vahingossa, mutta silloin kun sanoin, että... Silloin aina ennen on puhunut, että siellä on kolmosen reppu. Tartana. Tapaan teijät. Elää lyö. Elää lyö. Perkele. Sattu. Perkele. Nyt vois paistaa makkarat saan tuon otsahiossa. Tulee hyvää makkaraa. Ah, siinä rupee saan tuon otsahii kiehumaan. Ehu perseeseesi. Taas kolmosen reppu. Mitä tämä on? Tämä on kolmosen reppuja. Tää sehän se on. Missä on se kakkosen vesti? Tää minäkin on miettinyt monesti. Esimerkiksi tänään mietin asiaa. Mikäs tuo oli? Mikäs tuo roska. Tuoli? Mitäs tuo? Tuhkakuppi. Ja vaan sulle oven. Ja siihen menet ikkunasta. Tuu mikä kyrpä. Etsi mikä tää on, Santeri. Kyrpä. Melkein se on vittu M4. No ees, mulla on se stokki ei ookaan, kun mä heitin sen pois. Vittu, anna me nyt heti. Vain pois, saatanan perkelee. Vittu, se on kun tilaa loppua keski. Täällä on stokki siinä. Joo, mie löysin tähän täydet attachmentit tästä. Nois. Siihen jää Scar L, jos kunhan haluu semmosen ottaa. Noks. Perkele! Lyönkö? Pinnittääkö Toni? Lyönkö? Tuun pitkään tuo keistää. Aika pitkään äsken sen totesin, kun Roope heitti sen pyllyn reikään, niin... En mie heittänyt, mie Santeri kärsi itekin siitä. Mie räjähti kättä. Mie käsittelin itse sitä. Räjähti kättä. Ei kato työntänyt sitä sun... Tai siis heittänyt sun pyllyn reikään, kun se työnti sen. Mitä siihen höpötät? Se heittänyt, kun se heittis. Tää katso minua. Helvetin kuuluken liitentä, kun pätkii välillä. Malislakki se pätkii välillä. Kyllä se pätkii sillä vähän pahasti. Se on joku ihan vittu. Oho. Minne me mennään? Oi, sulla ei vissi Henri oo koneetta, kun siis on, että tekis mieli tulla pelaamaan, mutta et sanon, että tätä tulet pelaamaan. Ja me oletan, että sulla ei oo koneetta nyt käytössä. Tuossa, ole hyvä. Mitä annoit? Teetin 6-2. Oh. Laittaa. Tuohon. Ei, tuoli jokseen se jätkää. 6-5. Meni tuonne pikkutönölle 6-5. Nyt juoksee tänne päin. Lähellä vai kaukana? Pikkutönöltä. Joku 300 metriä. Tuossa alhaalla on yksi pikkutönö, niin eipä se siinä. Ei kun joku 300 metriä. Mä rupesin miettimään kanssa. Juoksee nyt tuolla tiellä. Tasan 60. Otti sieltä auton. Pykkylä lähti ajamaan. North East. Noin kaukana.
Ai onko ne? No tulee, tulee toki pelaamaan, Henri. Tulee retso. Kyllä meille mahtuu vielä yksi mennään kyyti. Mennään kuolemaan. Yksi mahtuu hyvin joukkoon me. Santeri, eikö tuolla se koppi mihin me... Eikö tuolla tuon rannalla oleva koppi mihin me kuoltiin sitten? Niin oli. Tässä se uudestaan, me menen pissille. Joo. Leke, kuolko? Ei. Ovi auki. Tälleen me oltiin vaan Santerin kanssa, kuuluu autoääni ja sitten tulee vitusti. No, en tiedä. Se selviää Henri hyvin yksinkertaisella tempulla kuin kokeilua. Ei ollutkaan enää niin kaverita. Ja vaikka jos netti räjähtää, niin päästä ainakin kuulemaan iloisia huutoja naapurihuoneesta, kun lolipelit menee vituiksi. Aha. Ah. Et tule vaan testaamaan. Onks teillä hiilikamaa? Yksi aitsi ja 23 pandekkeja, yksi penkille, yksi energiadrinkki. Rupen mie kestän sun päällä. No, se kohta kuolet varmaan. Näet siin kun me kävelen. Varmaan kohta kuolet tipahat niinku Faldemaakin. Ruppaa kiinni, en kuole. Mie kävelen ilmassa. Ui, nyt mie tipahin. Mien kahtoo droppiin. Tulo viereen, ihan viereen. Minulla on tullut. Ei kerrota Santerille, se ei tiedä. Ei kerrota Santerille, otetaan se vaan. Käytsi kahto, niin mene suojaa. No ihan sama. Tulee vissi ollut snipua. Ei mulla oo. Lä, Santeri, et kato sinne. Tänne Santeri, tänne. Mm. Tänne. Meillä on tehtävä. Miss? Pitää suojata Roope. Roope lähtee rannalle. Okei. Okay. Suojataan Roope. Mm. Ai, sillä on tommonen laatikko. No niin, suojataan Roope. Okei. Okay. Santeri rupes hiilaamaan keskellä niin tuota peltoa. Suojatulta. Kolmosen vesti M24. Jäikö sulla kakkosen vesti sinne? Jäi muuta. Jos on totta. Mulla on jo. Ja mie otan sen. Perkele. Oli mie suojaan. Suojaa. Niin työ lähettä noin aikaisin jo pilikille noin. Mulla oli äsken 30-100,000 maahan niitä. En mä jäksikö vaikka. On mulla tässä. Sinne teidän mökin lähelle? Pilikkimöimään. Vai mättekö sinne ihan muualle suunnalle? 20. Riittää, mulla on 30. Mitä sulla on? Ei te kurga ghost. Minne me mennään? Sulla on 180, niin mekin voi heittää niitä jos tarvitsee. Ei tarvi. Eiköhän ne läpi jonkun verran jo ampuskele. Ampuskella. Oikein hauska alue, semmonen jännä alue, semmonen ihana alue, kiva alue. Pönassu myös sykkä. Ui jumaa. Alue menee katkaan. Vittu meille tuli. No, me vissiin mennään sitten tuonne taloon ja ollaan siellä loppupeli. Ihan varsin tulee alue tänne. Minkä talo asutaan? En tiedä. Täältähän se kaveri lähti. Pitäisikö se isoin talo olla? Otetaan isoin talo, se on eniten asuintilaa. Pitäisikö me laittaa kaikki ovet kiinni? Kaikista taloista. Siellä on yksi talo, mikä on kahta, mutta Rob. Päästetään kaikki ovet auki joka talosta, niin kukaan ei arva, että täällä on joku. Niin, mutta sitten jos kaikki ovet on kiinni, niin ne joutuu aukaseen, jos ne menee sisälle, sitten me kuullaan, kun ne menee sisälle. Helvetin hieno asia pointti. Helvetin hieno asia. Kiinnosti juttu. Ooo, angletti. Kiinnosti tosi juttu. Kituusti kiinnosti, niin ihan saatana hieno asia. Tänne on jätetty niinku ES. Niinku ES. Tänne on jätetty niinku ES. Petteli. Onko Santeri pannut ovet kiinni? Olen pannut. Santeri pannu. Olen pannu. Kattila. Ei enää kerro enempää. Mä kerron muille. Kuitenkin sinua kiinnostaa, Rob. Ei. Tää rikos sitä. Nyt te voi tulla ikkunasta äänet, kun sä rikoit se ikkuna. Se on tuollainen pieni. RPGn kanssa. Jotenkin Rob panoksia sulle. Panoksia.
Terkkun kanssa hälävään lähettänyt. No niin. Ootko käynyt muuten Henri itse tänä talvena vielä pilikillä? Tai ylipäätänsä käytkö miten usse? Siinä muutaman kerran talve on käynyt. Disco Poplan. Meillä on nyt CS Counter Offensive Langua. Counter Offensive Langua. Se on kyllä paras kieli. On. Mä viime talvena vaan yhden kerran. Ammui. Mä en muista siihen mitään laitoa, että oliko se viime talvena, kun siellä laitat sen kuvaa siitä saatana isoista ahvenista, minkä siihen sai. Oh. Muistaa tämmösiä tärkeitä asioita nimittäin. Ampuu. Joo, 355. Varmaan tuolla, keltaisella merkillä. Mm. Tuo mun ehtä varmaan eniten huolettaa. Varmaan huolettaa. Varmaan. Taas iskee semmonen pieni väsymys. Väsymyssy. Unimyssy. Sillä silukoita. Mitä ne on? Silakoita. Tepsi oli ihan saatanan iso. Näläkä. Sinne meni uotsi. Au, se sinne meni. Appaa. Ne meni sinne. Kattoon, kattoon, kun kaveri tapettiin, tapettiin. Siellä se hyppi. Ja tuhoa se. En mä osaa. Paljon sinne on matkaa. Tää on silleen perheestä, kun tästä enää yhteys joku tulee selkään jostain hiipiin. Me koitan just kahdella tässä niinku tuonne vestiin ja sitten iisti puolelle aina. Joo. Sillä vielä niinku tökyttää tästä äijää. Taas tulee droppi. Droppi jäi tuonne vestiin. Tippuks tuo droppi tänne? Vestiin meni vähän kauemmas tuo ensimmäinen droppi, en tiedä sitten tuloko toista. Eipä tanttu. Kohta kuuluu tums, kun katolla on drop. Tuolla hyppii barreleitten päällä keskellä tota. Avasitko oven? Anteri. Joo. Mitäs tapahtuu? Old school, alkkari meme. Talo on ahistava, mä tykkään yhtään tästä. Kyllä, se loppuolelle tulee tänne taloille. Kypstryk niin... kuoli putoamiseen ja Mats Hyksyk kuoli putoamiseen ja Blazone. Varmaankaan tummo puolella. No. Tulee tulee tänne päin 350. Vähästä. Ja tulla tulla tänne päin. I don't see him. Sano oikein kun ammuttaa. I don't see him. Ihan suoraan päin tänne. Meni maihin. Ihan suoraan tänne päin. Joo, 34. Mopo ajoi ihan niin näissä. Tuloo tähän. Tuli tänne. Jep. Meni pikkukoppi, mikä on tässä vieressä. Hmm? Nyt tulee etupihalle. Aukos ove. Tuleeko se yläkerralla? Kyllä vissi. Aukasitteko työ tuo alaove? Ei, ku se. Miten vittu se ei nähnyt minne? Sieltä tullaan ne pari tyyppiä puskee sitten meidän. Ei ampu tätä. Missä sinä olet, Rob? Rotahe yläpäässä. Mopo tulee. Se alakerrassa ne äijät. Joo, ja toinen mopo tulee, nyt ne rupeaa taistelemaan. Ja auto tulee. Päästään aitiopaikoon. Ei vittu. Missä Stonia? Rupen katsella portaan yläpäässä. Ei vittu.
Onko sinne sinne se kulmassa, että ne joutuu tulemaan sinne ylemmäs niin näkköisjut? Ne pystyy auttamaan silloin tästä. Me on täällä tämmössä huoneessa, että mihin päästä sitä pois ilmat myöksen ovea. Onko tänne vaan yksi tiimi niinku yksi auto ehkä kerralla? Ehkä. Se mopo kyllä tuli ihan eri suunnasta. Että... Mm. Voi vieläkö niinku yhtään laukauksia? Turpa kiinni. Ampuu vissi niitä mehtäveikkoja. Ne taistelee eikä ne yhtään tiedä, että me ollaan täällä. Me ollaan täällä piilossa loppuun asti. Loppu lisää porukkaa. Mieti myös se sydärinne saa, kun ne tää meitä täältä talosta. Me kyllä vielä ainakin saisi. Ne tappaa meidän puolesta. Mm. Toinen vasta, että nyt puskis vaan sen. Sen saisi helposti hengittää, jos haluaa. Nähnyt tuota ampujia tuosta. Nimerä, miksi et tuu tälle? Oho. Taitaa tietää, että mulla on täällä. Näinkö tiiä? Naattelin tähän vieroopen väliin. Tullaa varmaan kohta tuosta ovesta. Joku juoksuu ulkona lähellä. Mm. Joku hyppäsi ikkunasta. Tää on kivaa. Kohta tuo ampuu. Tulla. Ne meidän alapuolella melkein heti. Tuo mikä ampuu, ne meidän tossa ylhäällä sivuus. Joo. Tai me ei tiedä, pääseekö se tänne ylös. Ei, kun se on varmaan alhaalla. Eihän se pääse ylös muuta kuin näistä rappusista. Ei se pääse kuin sitä rappusista. Ei teillä muuta keinoa tulla ylös. Ui saatana. Mehän sitä ampuu sitä. Niin, ampu tuli vuoti tähän. Meidän jätkä. Oot siis antu samassa talossa meidän kanssa. Joo, mutta on tää yksinäinen huone. Niin, siis sinne parvekkeella. Tai sinne parvekkeelle pääset tuota muuta kuin teiltä portaa, kun sä oot piilossa. Niin. Mitä myö? Vaan ollaan täällä. Teiltä ollaan vaan ja chillaillaan. 10 loss. Ei tullut ketään muuta kuin tuo yhden jätkä, joka ampuu karilla. Tällä toinenkin äijä juoksoo. Ja äsken tuota ampumusta SKS:lle. Henri sanoi, että mulla on kunnon jyyri. Niin olla. Alue meni pieleen. Mennään tästä ikkunasta, kun ne lähtee alueelle juoksemaan. Hyvä. Onks tuo alhaalla tuo jätki? Tappo jonkun. Oot tullut myös ulkopuolella. Pääsinkö me hiippailemaan tuolle... Tästä on tuossa alhaalla. Pääsinkö me hiippailemaan toisen puolen ikkunan? Isi sieltä. Suomen Tommi. Tää on vissi White Shaman tää, joka just tappi. Mm. Hyppäskö se ikkunasta? Jep. Ei välttämättä. Jep, nyt näytetään mihin, millaisia ninjoja meistä on. Aina kun tuo alue meni vähän hutiin meistä. Uusi elossa. On se vielä täällä. Mm. Niin on. Meidän pitää kohta kyllä lähteä. Ja vetään boosti. Yksi joksesta 10. Vieressä talossa on toinen squad. Nyt lähtee. Kummalta puolta me hypäät? Täällä.
Tuossa on sitten oikealla talossa yksi kuodi allalla. Tuossa on tuo oranssi kattona. Yksi jätkää 6-5, onko se tiellä? Nokkasin. Ihan alueerinossa tän pikku dillon takana pojat. Äijä, savussa. Mun natti on 50. Mikä sun? Tässä on 210. Nokkasin yhden tyypi siihen. Varo mun natti. Satoi. Joo, näköjään. Ammuttiin äsken tähän varun, Rob. Joo. Aha. 4 elossa. Mistä ne oikein ampu? Tuolta rannan suunnalta enemmän ampu. Joo. Näetkö mistä? Näin. Se on varmaan hiilattu se, minkä me knokkasin, kun sitä ei ole vieläkään tappoa tullut. Jep. Joo, se juoksoo, koska me ei kuule. Se ampui sitä rannalta ihan keskeltä, ei niinku mitään. Me ollaan yks hyviä alueella tässä. Myös tuntuu, että 85 suunnassa voi myös olla yksi näikki, koska me ei sinne yhden jätkän. Mm. Ne juoksuu ihan tuon kopin takaa. Joo, 85 suunnassa olen snaatti tänne, savu. Lähtee nyt aluetta karkuun juoksi tuolta. Tuon kiven takaa. Se on ihan vieressä. Tultahan meidän luokse pian. Oli yksi siinä. Vittu! Tässä on tässä miun takaan. Niin. Tässä tolpan takaan. Miun takaan. Mietit blokkasis. Tonin ruumilla yks. Siellä on kaksi. Tuo ampuu niitä. Mie ymmärrän miten minun on sitä päähän vittu, ihan keskelle päätetty. Se tappoi jompi, eikö tullut jompikumpi noista? Joo. Ai. Oliks tuo se? Joo. Tappo instant. Joo. Eli niitä on kaksi, niin. Joo. Mie osaan laskea. Arvoin. Se oli päässyt sinne kopiille justis. En kuulu askelia, että se olisi juuri. Se vissi oli jo vissiin siellä valaamina. Kyllä koitin kahtoa sinne koko ajan, kun me oli siellä nurkassa. Just sitä koko ajan luulet, että mulla on Roope sinne mun kaverina sinne mun takana, mutta... Tuolla vähän Roope mahoilla. Olikin sillä santuluna toisella puolella. Kusi tästä ei ollut yhtään kahtoa, että se oli lähtenyt jo sinne. Ei vittu, mä mennä saunaan, ei pitänyt panna readyä. Nyt jo pitää tulla. No nyt tultava. Ei voi mennä saunaan. Ollu jo sille 40 minuuttia lämpimään. Osalta mikä tosikin pisti vähän niin sanotusti tuttamaan, niin me tuostakin sannosta, mitkä me tappoi tuossa, niin toisen knokattu jo kertaalleen. Ja sen jälkeen me kolvittu oman tiimin naatti. Ja... Siinä meni se homma ihan vituiksi minun osalta, että se piti mut hilottaa asiaa. Ropekin sanoi, että joo, se, että ne on sille kiveen luonne myyllä, että ne on lähtenyt sitten sinne kiveen luokse ja kaikki meni ihan vituiksi. Vituuttaa motivaatio meni tähän paskaan. Tää tänään. Vetää se toinen jikeni. Jep, loseri, kanaa loseri. Pelas tullu hylömmästi. Voisi tehdä Tonin kanssa siinä eikä katso sitä.
Keurkopol. Tuli taas semmonen, että helposta asemista, kun kaikki meni ihan vituiksi. Niinku perinteinen. Mie menen tuonne, niin siitä pääsee hyppi sit noita taloja. Tulee muitakin ystäviä, tai sitten ei, no yksi ainakin. Tuleehan tänne aika paljonkin. Ankre Korboliin tullaan joku. Itse täällä vasemmalla puolella tullaan kaksi kuadia yhteisille. Tuossa tullaan kolme kuadia. Minä tullaan vittu just tähän meidän taloille, perkele. Noniin, ei kun vaan oikein hyvät yöt. Eihän siihen makkomaan myö kotetansa 10 voittoa. Kiitoksia seurasta, jatketaan myö tästä ensi kerralla sitten, milloin ikinä se mahtaa ollakaan. Emme just päästä tähän santuun. Vitto! Oi pojat. Moi! Mitäs se, Toni sille? Kahtele maisemia tässä joutossani. Pääsit te pois. Tuliks näille kerrosta? Ampittu damaakee siitä. Tuli. Pystyy vaan. Aitoa löytyy. Täällä tien toisella puolella. What direction? Mitä? Niin, että mikä suunta? Mitä? North East. Hyppäsin vaan tää niinku imi maahan tän pelaajan. Mie menen tonne ylös. Joo, mä ne vaan. Ei tuu hallalta ylöspäin. Ei kehtää mennä ihan tonne erilleen. Sitten. Ou. Yköisestä pää. Pystyy vaan. Oletteko te muuten monta squadia tänne tuli, mie en niin tarkkaan jaksanut katsoa. Aika paljon. Kaksi ainakin. No, se on hyvä. Kahdessa varaa kauniimpaan Scar L:ään. Ei menin tonne joku tähän vielä. Joku sattui jostain vieressä. Perkele. Juokse. Jep, tässä pihalla juosi joku. Etupihalla. Joo, se meni tänne etu... Meniks se sinne päin, Rob? Meni, mistä se meni tänne valkoiseen asti. Okei. Sitten siellä ruveta etuoveen auki. En kai. Täällä on ovi no, auki no. Nimittäin alakerrassa. It's chillai. Minun ampuu. Minä en tiedä uskallanko me olla tässä talossa. Menit siihen viereeseen. Joo. Vähän pelottaa pojat. Mä oon mielestä tuli Santerin vai sinun? Heippäs ikkunasta jotain. Voisi ne sinun tallo? Tulee vaan tätä minun luutan. Tuolla katolla on mini tuossa valkossa. Boosti ja tähtä. Mä en tiedä mihin se hyppäs tuosta se kaveri. Ja se menee tuohon katolle, viereen sen talloon. Sen nähden männyys. Se hyppäs ikkunasta. Siis se on vahe ulos. Niin. Good question.
Alue on muuten sitten vähän. Näkyy on. On kyllä, kaukana on. Pääseekö Santu tänne meidän luokse? Juu. Mulla on 2 M16. Kahtoissa yksi ei mennyt tuohon katolle hakemaan tuota miniä tai luuttamaan ylipäätään sitä kattoa. Siellä on 2 kypärä. 2 kolmea. Kolmosen vestii 2 päällekkäin, aika jännä. Nice. Ja vittu. Mikä talo? Tuo katolla tässä viereisessä. Niinku toisella puolella vai siis tässä meidän? Niin siellä... Yllällä. Oranssilla. Ja käy hakkes. En oo kattonut sitä talloa, me voi yksin katoa läpi. M16. Nice, nice. Kerro terveys. Perkele! Hei hei Rope. Miksi aina menet sinne alas? Joku, ei tää tottele. Ropesta on hassua tippua alas katolta. Alue tulloo kohta jaaista. Siihen auttaa auto. Ja 556. Tää ei kyllä paljon oo. Heti löytyis. Täällä oli kolmosen reppukin. Sanoit se taas, oliks täällä vittu vesti? Joo, missä on kolmosen reppu? Oi vittu, no. Tässä aloitat tätä pärkälää. Minua on kuseetettu juuri nyt. 2 3 reppua päällekkäin. Oi vittu. Ota nyt tommosia ropeja sieltä, kun ne... No niin. Järkyttävää. On. Ihan omiaan kuin ymmärrät tommosia ihmisiä. Jaa, unbelievable. Tuoli onks se jätkä tiellä? 305 tänne minuun päin. Coming. Asfalttitiellä. Siellä VS. Ui, tuossa on minun eessä on 3 jätkää. Mitä vittua? Tien toisella puolella. Joo, niin näkyy ollu. 60. Huomasin. On se tuota porukkaa sen vikaakin ei. On varma. Se ehkä meni kerstalojen taakse. Näkikö se tei? Ei. Enkä on nuo äijät nähä. Yks on ehkä näitten 3 kerrostalon takana. Tai jos se näkyy tosta menevän ohi, niin ammutaan ja tuetaan se sitten niitä vihuja vituttaa. Me yritetään ottaa tähtäämme, saatana. Me on hankala ampua ilman tähtäämme. Ei vittu. Tuonne taas ihan kun... Joo, nyt juoksee 3 kerrostalon taakse yksi hetki. Joo. Mennäkö ounaamassa? Mennä. Kyllä jo vestiikään vittu, ei oo löyty. Se on kohta tässä. Tuossa on 2 jätkä. Onks nää eri squadi? Näki meitä. Toinen knukahti puuntakana tuohon. Mitä ehkä vielä 2? Muutaman kerran osut puuntakana. Mitä ehkä vielä 2 siellä? Vittu viimassa. No eri squadi. Ei hiilaa. Savuun. Savun takana. Sen kaveri on knokattu siellä sitten. Lähti vasemmalle savusta. Yksi on savussa. Mä hiilasin kaverit sillä sun nattia, niin hyvittu sen näkymät sillä savun takana tulee. Knokattu. Nice. En tiedä hiilasko sitä kaverissa jo. Heitä naatin, elkä ne jäi, ne jäi. Joo, me heti jo niin. Monta sieltä poistetaan? Tää oli eri squadi, jotka just tossa ekaa. Onko jännä? Nossa neillä vestii. Ykkönen ees. Siellä on kari ottakaa. On tälläkin. Ui juma. Hei, AK, missä on komppi.
Komppi on täällä SR, jos tarvii. Ottakai no hei, ARn komppi tuota kiinni yhdessä AK:ssa, mikä siinä oli. Joo. Tässä auto löytyy. Tääs. Sieltä lähtöä auto just. Perkele. Snipo asia. Missä se ruutu se AK oli? Ei. Tää takaa. No ei tässä. Kuinka Karilla jotain, kun tää on sun sniputettu auton kuski. Paska. Yks otti aikaa osua tuosta. Oliks sillä muilla vittu muuten vesti? Ehjä. Ei tän olla. Siin ykkösen vitu rikkinäisen. En tiedä vaikka kattoo, koska alue. Jep, tuon kaukon. Lähtikö se autotallilta vai tuosta... Tieltä. Tieltä. Joo, ehkä autotallissa on sitten... Me ei juokse autotallille päin just se pari aikaa. Sillä me ei osu johonkohon, mutta... Se on nukattu. On liian hyvä, että jos on kuskinkin nukattu, niin olisi saanut auto siitä mahdollisesti hommat. No, tällä autotallissa on aina auto vai mitä? Kyllä. Kyllä, kyllä. Tää muuten on katsottu nää autotalli. Täällä ei ole mitään. Meidän pitää mennä tietä pitkin ja toivoa, että sitten... sitä jokea pitkin. Totta. Katsotaan, onko vane? No vittu, mitä haamuaskelia. Tää varmaan hiilat. Vesijetti on täällä, hei. Pitäisikö hiilata tässä? Minä voisin hiilata. Tulokaa jompikumpi tässä mun kanssa vesijetille, niin... Anna meiltä ja hitää vaikka joku auto tai joku jostain. Mie voin hypätä, kun mä tässä vieressä. Jos löytyy vaikka isompi vene tai toinen vesijetti, niin saadaan Santtu haettu. Ja boost tuosta naamaan. Alue vaan menee kauemmas ja kauemmas ja kauemmas ja kauemmas. Go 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 go! Hyvin tuon pandakin loppuun ja helttiin vähän enemmän. Moikka pojat! Joka auto olisi tullut veneitä tai vesijättejä vastaan. Tässä ei voi tuota vesijätissä vettä pitää pandak. Voi. Voi, pitää olla hyvin tasasta menoa. Ei olla mitään ajoneuvoa tällä vesiteillä vastas. Paskaa. Mikään pelät tällä puolella on vene, jos jommalla kummalla näistä puolista on vene. On tuo autotalli kahattu ruopa, mitä veikkaat. Jaa. Pysää, pitää käydä katsomaan. On kahtos, että Santtu haettu sillä autolla. Tää on näytä sieltä, että teillä olisi käyty. Äkkiseltä. Mie katon tosta tieltä, etten. Ei oo auto. Voi vittu. Kyllä tää... Tämä on aivan persistä. Ei näe autoa, ei. Ja tietysti jos me siitillä olisi jatkettu, niin sillä olisi ollut vene heti kohta vastassa, paljonko potti. No mie lähden kattoo. Joku käyvät Santu hakemassa, me ei juokse alueelle sille. Joo, tehdään sille. Se lähtee just karkuun se alue. Ei se lähtee, mut... Lähtee. On tällä
Rösökissä autotallissa jotain. Tää hiilata vähän vetää pandakin. Vähän santeri on melkein tuossa vieressä. Ehkä täällä on vene. Siis kohta on tiedon se autodalli, onko se tää tässä heti vieressä? Tuu santtu vetteen, jota vesi jätille sut kyyttä. Joo. Onko niitä sekamuksissa joku sitä tullut autotallia? Yllä. Tää vähän hiilata. Tuo autotalli. No, ei. Eikö se first aid? On mulla kaksi, mutta ei kehtää käyttää. Eikin kannattaa käyttää. Niin. Vähän hitun pirun pitkän lapandakeilla hiilata. No se on. Vittu tää D-synkkaa, mitä helvettiä. Ihan kauhea D-synkka. Mennäänkö me sitten ihan tänne, tällä tuoraan, miten se on liikin? Kyllä teidän kannattaa sinne mennä. Varmaan tuohon laiturille. Kierrän niitä paikkoja läpi ja kahan autotalli autotallilta, et jos mä auton löydäsin. Tässä on vene varmaankin. Meiltä loppuu bensakin. Kyllä on bensa. Niin minullakin. Täällä on vesijetti. Vesijetti, Soni. Okei, nyt mä tuu sinne. Ranta. Täällä on vene. Venekin on. First aid. Oli. Hoho! Autoko? Vai mikä? Pitääkö sinne first aidin? Autoko? First aid, auto, aika lähellä. Tulehan Toni, tässä on vene meidän kohdalla. Tulossa. Täällä on sinne vesi, tai kun tuo voitte mennä eilen, me tuu jollain perässä. Meillä on vene tässä, niin mennään kaikki porukalla. No, passahan sekin. Ollaan kaikki samaan autoon. Niin. Vittu tuo alue, ei saatana. Tuolla on muuten auto tuolla tien toisella puolella, tai sijoin toisella puolella. Me tarvitaan ehkä se en. Me sitten tarvitaan se muuten. Mikä alue? Taatana. Onks teillä monta first aidia? Kaksi tämän jälkeen. Tämä on kaksi. Tähän tupla boostit yllä, niin ei vihaa. Joo, kannattaa käyttää kaikki boostitkin nyt tässä vaan. Täs pyytty. Et selvii ees tuo. Niin. Tuo alue kyllä nyt kussoo vähän. Lähetä. Mä kyytin. Me ei kannata out. Kyydissä käyttää. Me ei kannata outsin nyt ennen kuin nyt. Eiks mä en kiertä tuolta vai? Meillä varmaan kereetä. Mä en tiedä, Jassan kautta ehkä fiksu vai jättää sitä vaan. Melkein pakko. Pitäisikö Robin tulla kuskissa? Vaihtaakin hän kuski, niin sanottu saa hiilattu. Täällä ei just tuota ampujia. Pitäisikö jos tehtiin mennä ihan tuonne oikealle niin vai? Jonnekin tuonne reunalle mennään niin, vaan. Niin, sitä mekin ajattelin. Me lähdettiin pellolle. Ei kehtä keskustella läpi ajas sillä vielä porukkaa kuitenkin. Roppi tullu tonne reunalle, mihin me ollaan menossa muut. Kiva. Joo. Vähän semmonen niinku mixed feeling situation tuo. Siellä ammutaan noilla talvella. Mä pääsin ihmettelyyn, että minkä takia myy se niinku käyttämään uudestaan hiilikamoja ollenkaan. Mä tajus, että kun me ollaan alueella, ei tässä sata enää damaakin. Ampuu täällä vasemmalla edessä. Jep. Onks näissä?
Robilla ammutaan Robe. Sielläkin ampuu joku. Joo, mut sillä Robilla on ollut äsken ammuskelua. Mm. 95 ammuta. Auto on tulessa tuolla. Niin. Oho, mitä hittoa tuo on? 75kin. Olisiko tää parempi talo tää täällä? Se ei oo alueella. Tosiaan tää ei oo lootattu, niin tällä sit löytyy jotain hiilikamaa. Kerkee kahtoo hyvin. Joo. Jaa mie. Ei on täällä käyty. Täällä on silti jätetty 556 ja painkilleriä. Täyttä. 556 on kelpoisi. Sitä on vaan 70. Joo, mulla on yhdellä niin 240. Paljon roopella? 174. Ei tässä on tullut vaikka 50 patia. Miten, mihin me mennään? Ei suolaa, Henri. Ei nyt ei suolailla. Kaikki on hyvin. Eikö me tätä tien vasenta puolta? Puhutte suolassa. Saat 55. Kiitos. Tuosta saattaa tulla tuosta Eastistäkin porukkaa, kun silloin sitten droppia sillä ammuskeltiin aikaisemmin. Mm. Kiertäänkö vasemmalta just sit tuota ylleltä? Joo, kierretään. Kyllä ratasemalla tuo ylätasan. Täällä voi olla ihan heti kivua. Jep. Ampuuks ne vielä jossain? Jos on tulo saautisessa vai? Joo. Tulee on kuatsi. Tässä on tää droppi. Täällä ne ampukin droppilla. Kahtokin, onko se kahottu? Just in case. On se kahottu. Kahot on tossa. Mm. Siinä on jätkä. Mikä hattu oli sillä? Oli. Auto. Teillä on vähän hiilikammu. Tässä on taisteltu nyt enemmänkin. Jep, auto aika lähellä. Teillä on vähän 556. Olisiko teillä liivii? Liivii? Please liivi. Yks tuo ottanut sen rupin tää äijä? Ei näkyy. Tää lähtee millekään tota... Tälläkin on ruumis. Onko väärä, kiitos. Ah, yllätä se droppipyssy. Oi, siinä on kakko. Yes. Kikpadilla tuo... Mitä? Onko nolla kerrostelta? Jätkiä 150. Niin on, vasen. Rannalla. Katsotaan. Näkii meijät. Ammun päähän ykkösen päälle. Mitä helvettiä? Ei! Mitä? Makkasi yhden. Nois. Meni hiilo. Niin meni. Koska autosta me... renkaat. Tää melkein meidän edetä tonne aluetta yep. Päin. Tuo vittu on talo lipokkaa osi alueen. Yksi äijä rengas enää noissa autoissa. No tota, olla alueen kulmalla justiis. Niinhän ne tätä on. Melkein hoidella nuo kaverit tuolta. Jep. Ai, ampu sieltä just samasta suunnasta. Miten se vieläkin näkki on? Vittu, nuokin talot on alueella. Ne on sieltä ampu. Auton takana. Tässä on mitään suojaa, pojat. Tää mennään nytten puitten taakse. Laittaa vähän niinku pusket tuolta. Vaikka nuo ajat mennään rantaa pitkin alue. Jep. Meidän pitäis melkein saa ne hengiltä, kun on meidän selässä muuten koko ajan. Pääskö me kiertämään tuosta tuohon alas? Ehkä.
Ne oli auton takaa. Näet sinne vielä, Rob? Ei, enää näe, kun on tilaa. Ei vittu, näin paska paikka tää on. Päästiin tänne, Rob. Joo, me on tässä aika lähellä teitä. Kuulet joku hukku. Tähän ei kyllä näy hirveän monesta paikkaa. Jep. Tuolla on porukkaa 230 juoksua tänne päin yks ennen. Yksi tyyppi. Se näkyy niin, aika hyvin tuolta. Jep, näki se kattoo meitä. Lipohkassa juoksee 160 taloon. Taas ne yhdet tulis tuota yllältä tähän. No. Tuolla juoksee 230 tos. Meni tuonne taloille. Ja yksi jätkä on tuolla 245. Niin on. Puskee noita. Ei tuona ehkä ampu. Mietin, onko nuo niitä jätkiä, mitkä on. Niin, mystäkin tuntuu, että nuo on niitä jätkiä, mutta ei välttämättä. Olisi hyvä ampu. Siinä juoksoo toinen mitta. Onne varmaan. Ei tuo on niitä jätkiä, kun tuolla on kolmosen kypärä. Sillä oli ykkönen ja kakkonen on niillä. Yksi on tuossa lähempänä, kato. Kolmas jätkä puskee kaksi kolme. Ne puskee sinne taloon. Otetaanko tää alue tullut, sitä hyppää joku meidän kimppu. Telässä. Telässä tosiaan. Nois. No muutkin varmaan tässä jossain lähellä. Sulla savuoroope. Sulla savuoroope. Oh. Alue tulee. Pinnasta. Hyvä. Nois. Tää burnoi ihan vitusti. Joo, ei mitään, me kerkeen just hiilata syytä niinku alue tulee. Ampuu lipookkasta. Se on taas sitä vennistä suojaa. Mistä? Elikkä olko niin lähellä, että se räjähtää sen venettäjiin? No. Tuolta juoksaa oikealla. Missä siellä järvessä? 120. Juos tänne alas. Vittu, tässä ei oo suoja. Pysykö meidän... Vähän paska tuo rantaloppu-taistelualueen. Onks tässä jotain mäkkiä tuossa rannalla tuolla saa, mihin me päästäis? Pientä on tässä. Jos vaan alueelle asti pyyäisis, niin jos päät säänsit. Tässä melkein on. Kuus enää elossa. Oikealla juoksua tuolla, mitä ammutta. Eikin ammu minua ammu. Kuuntakana Southwestissä. Kuuntakana Southwestissä yksi äijä, Roope, näetkö? Näin se, no kaatti. Ei kun sillä on pelossakin yksi äijä. Mä sillä vielä. Ennen kuin pikkusen persitten. Tästä. Joo, yksi tuloa lähellä. Ne ampuu sen lähempänä olevan tyyppi. Tässä on. Kiveillä. Tässä on heti. Joo. On santeri. Mistä sinua ampuu? 172 jätkää heti. Oi vittu, naatti lentää naatti. Oi vittu. Tota 7. Toisella puolella tää mäkkiä. Naatti. Mustaan. Niitä oli kaksi siinä vähintään. Jep. Täällä oli jopa neljä. Tuolla kaupempana kiveen luona yksi tyyppi. Kiveen, ahaa. Tuu tänne alas, Rob. Joo, miettuu. Tuolla kiveen takaa. Mitä? Joo, niitä on neljä sille. Nokkasin yhden. Joo, sä oot yksi. Jep. Kekan. Vasemmalla. Tuolla on lähellä. Lähellä ei. Joo, rip. Ei osu. Ände. Jossa ampu. Ne oli viimeiset, niille pystyi kata puskeen. Näki, että... Taas toisia, paskaa. Kaunotimme, GG, bye bye. Bye bye. Pitää lopettaa, kun huomenna on taas työaamu. Sama, kouluaamu. Oh. Mutta ei kun hei. Hei.
User disconnected from your channel. Joo, tästä on hyvä jatkaa huomennissa taas. Ei pitäisi olla ylihuomenna välttämättä työpäivällä. Taas riippuu, saako hyvin laitteet kuntoon, että Filiko pitää aina istumaan portille ja vahtimaan, että ei alun perin pitänyt huomennakaan mennä, mutta... No, nyt sitten mennään kuitenkin vahtimaan porttia, painamaan nappia ja loskelemaan kirjaa. Ei sinne. Kiitti kaikille seurasta. Jatketaan tästä huomenissa. Sitä odotellessa, aiku oikein hyvät yöt. Morjes.